Järvinen, Sippiläinen ujuttaa kiekon Tappara kulmaukseen, Puistola perään, Erik Riska raju taklaus ja Puistola loukkaantuu. Pää osuu ihan selvästi tossa, hidastettuna nähdään, pää osuu laitaan ja ihan Riska kyllä ajaa siinä. Maalipörssin kärkinimi Palola menee tutulle paikalleen. Deilen jää viivalle. Järvinen aika yllättäen hakee oman ratkaisun. Järviseltä ei nähdä yleensä juurikaan laukauksia ylivoimalla. Zapolski oli kuitenkin hereillä. Palola levittää. Järvinen. Jormakka tekee maskia. Meidän Nick Meinen 3 ottelun pelikielosta vapautunut pelaaja vie Tapparan johtoon. 4 minuuttia 30 sekuntia on ainoastaan peliä käyty. Järvinen. Tässä on Lukko kolmikolla varmasti pohdittavaa, että ketä tässä nyt kaikista tarkimmin pitäisi ottaa Tappara pelaajista, koska niin kovia maalintekijöitä jäällä on. Kuusela takatolpalla, siihen saa Canyon. Järvisen syöttöön mailaa väliin. Palola, Järvinen, edelleen Kuusela takatolpalla, sinne syöttö tulee, mutta Kuusela ei pysty viimeistelemään. Palola hakeutuu varmasti vasemmalle puolelle, kiekko on Järvisellä. Ja siinä on Josh Green, joka ei pääse kääntymään maalin edustalla, sillä tulee käärmeen kieli Zapolskilta ja sitten Järvinen kolisuttelee maalikehikoihin. Nieminen. Sipiläinen tulee jälleen uurastamaan ja purkaa ja siinä on paikka aukeamassa Teemu Nurmelle. Nurmi viivan jälkeen väliin laukaus ja alivoima maali. Yhteen. Oi, minkälainen dramaattinen alku saadaan ensimmäiselle 10-minuuttiselle. Samalla sekunnilla Lukko-rangaistus on päättymässä. Kaukana maalista lähtee oman ratkaisuun. Voutilainen, Veilen, Järvinen kääntää aika näppärästi ja siinä on Voutilaisen seuraava paikka ja Palola yrittää, mutta Ryan Zapolski, 27-vuotias yhdysvaltalaismaalivahti, kestää. Canyon antaa viereen Keräselle, Keränen maalille, Metsola pompottelee, Keränen ampuu päin Vahalahden kypärää nähdäkseni. Keränen uudestaan, nyt saa Lukko pyörityksen, Keränen on elementissä, Vahalahti pelaa Tikkaselle vetopaikan ja sitten on siirtynyt maali pois paikaltaan. Tikkasen nosto punaviivalle, Viilen, Saravo. Palinen, kiekko Lukko kulmaan ja hyvällä vauhdilla tulee Kaksonen Tikkasen ohi. Haapala auttamaan vierestä. Jaatinen yrittää puolustaa Haapala vastaan, mutta jää jälkeen Henrik Haapala! 2-1! Tapparan neloskentällinen onnistuu kautta aikain toinen pudotuspelimaali. Nuorten maailmanmestari 20-vuotiaalle Henrik Haapalalle. Tikkanen sekä Jaatinen molemmat hävisi kamppailunsa kulmassa. Tässä seuraava. Viimeiset 3 minuuttia varsinaista peliäistä käynnissä. Nurmi, Tappara johtaa maalilla. Nurmi levittää peliä. Tukonen odottaa syöttöä. Nurmi pääsee huippupaikkaan. Juha Metsola ottaa kovan torjunnan. Tulee hieno syöttö Nurmille tuohon keskelle, missä Nurmi pääsee jalalla, ottaa kiinni heti veto ja suoraan Metsolan syliin. Tukonen. Viivalla Virtanen. Virtanen kääntää Vahalahdelle takaisin Virtaselle. Tukonen, Vahalahti ohi maalin. Ja kiekko kiertää Tapparan alueelta pois. Vahva ryhmitys Tapparalla keskialueella. Zalewski. Sitten on Vahalahden seuraava paikka. Metsola torjuu. Nyt lähtee Zapolski maalistaan juuri kun Tappara nappaa kiekon. Tässä Vahalahti pääsee ampuun Metsolan räpylän kautta, pomppii ohi. 12,3 sekuntia jäljellä. Nyt otetaan tarkkaan Kaarelta myöskin pelaajat. Kaaren toiselle puolelle. Kiekko jää